nyt kerronkin tästä kuvasta sellaisen asian. Tämä ei ole se kuva, missä eräs toinen rampa parani. Sellainen henkilö, helluntai-seurakunnan pastori, nyt kai hyvällä eläkkeellä hänkin, kuin Hannu Puusteli, oli käymässä Papua-Uudella-Guinealla kanssani muutaman kuukauden ajan. Kiertelimme siellä ympäri Papua-Uutta-Guineaa ja erään kerran olimme tuosta meidän lähetysasemalta lähdössä lentokentälle ja menimme siihen terminaalialueelle ja odotimme Rapauliin lähtevää lentokonetta. Jos kuuntelitte uutisia, niin sieltä varmasti löysitte sellaisenkin uutisen, että oli maanjäristys 2 kertaa tuossa Mannerlaattojen saumakohdassa Papua-Uudella-Guinealla. Ja siinä kerrottiin Rapaulin kaupungista, joka on tuhoutunut. Minä olen itse asunut tuossa Rapaulin kaupungissa aikaisemmin. Olimme menossa tuohon Rapaulin kaupunkiin. Ja siinä ehkä se oli satoja ihmisiä siinä, kun lentokenttä on sellainen uteliaiden ihmisten paikka myöskin. Ja se oli satoja ihmisiä aina tuolla lentoterminaalin alueella. Itse terminaali siihen aikaan oli pikkuinen hökkeli, eikä ihmiset ole siis sisälle sopinutkaan. Heitä oli siellä ulkopuolella, joka puolella heitä istui. Siinä oli sitten kaiken keskellä niin on yksi täysin rampaa henkilö. Kädet vääntyneet ja jalat, koukkuiset. Niin sanoin, kun kuulin kuulutuksen, joka sanoi, Rapauliin lähtevä kone on valmis. Emi redilon kirap. Se tarkoittaa pitsingiksi. Emi redilon kirap. Valmis nousu. Ja tiesin, että siihen koneeseen meidän pitää lähteä ja mennään. Yhtäkkiä minä näin tuon ramman miehen ja minä sanoin Hannu Puustelille, mennään ja parannetaan tuo mies. Tuo veljeni Lauri, joka tuossa on minulla autokuskina, olimme tuolla Naantalin olojuhlilla. Hannu Puusteli tuli sinne ja alkoi kertomaan ihmisille sitä, että hän oli sellaisessa tilanteessa tuon viidakkotohtorin kanssa, että vieläkin ihokarvat nousee aivan pystöön, koska hän sanoi yhtäkkiä, että mennään ja parannetaan rampa, jonka jalat oli vääntyneet ja kädet koukussa. Ja siinä hän istui kerjäämässä. Ja niin me menimme ja hän laski käteensä tuon ramman päälle. Ja sanoi, että häntä aivan järkytti, kun hän katsoi, kun nuo kädet kääntyivät, jalat oikeenivat ja mies kavahti seisomaan. Hän kertoi sen, tämä veljeni Lauri oli paikan päällä ja ihmiset, jotka kuulivat tämän. Sanoi, että se edelleenkin ihokarvat nousivat pystyyn, mitä tapahtui. Jumalan poika, kun hän julisti evankeliumia, hänen mukanaan kulki voima muuttaa ihmisen sisäinen maailma ja antaa hänen syntinsä anteeksi. Hänessä oli myöskin voima ja on edelleenkin investoituna meihinkin parantaa sairaat. Minä olen edelleenkin sitä mieltä, että tämä evankeliumin tämä puoli pitää olla yhtä paljon näkysällä kuin se, että joku antaa elämänsä Jeesukselle. Amen. Koska tämä on aina ollut ja on edelleenkin oleva. Ja tässä on kuva, eikä ole kovin vanha kuva, koska minäkin näytän jo tuossa melkoisen rypistyneeltä, niin tämä mies, hän vain omassa rampaudessaan ihan hiljaa sitten nousi ylös ja minä sanoin Brianille, Brian, ota äkkiä kamera. On se sen verran arvokas paikka ottaa kuva miehestä, joka nousee seisomaan ja oikaisee selkänsä ja sanoo, minä olen parantunut. Ja tiedätkö mitä? Lapset eivät ymmärtäneet, mitä tapahtui. Sanoin, että mitäs varten pappa siinä nyt murhentelee? Niin, lapsille se oli käsittämätön asia nähdä, kun ihminen kävelee tällä lailla näin ja vetää sitä keppiä menee. Niin, kun hän nousi tällä tavalla seisomaan, niin lapset alkoivat osoittelemaan pappaa sormilla sanomaan niin, että niin, mitä sä nyt teet? Mitä sä noin teet? Se oli niin hämmästynyt, että lapset oli nähnyt vuosikausia miehen menevän koukussa. Vielä kun pappa sanoi näin, että pitääkö muuttaa vielä tämä seiväs ja lähteä ajamaan takaa teitä. Niin ne
sanovat, että ennen se et ole siihen pystynyt.